ai ettien, että kotari on puunattu vimosen päälle minttiin. No ei itse asiassa löysin täältä vähän kuraa, mutta mikä tämän videon idea on, niin tota, huomenna, eli lauantaina 17. kesäkuuta kello 12-17, niin Jyväskylässä järjestetään tämmönen JKL Motofesti. Valitettavasti nyt kun aloin video kuvaamaan, niin tuli blackoutti, mutta siis sehän on siinä, tota, niin kun, onko se killeri sen paikan nimellisiin raviradan vieressä. Jyväskylä en ihan liikaa tunne, mutta mä laitan tuohon video alapuolelle lisätietoa. Eli se on suljetun alueen mopomiitti, juhiksen tarrakauppa, eli minä ja kaveri ollaan messissä mukana. Meillä on oma standi, mistä voi ostaa tarroja tarrasetteja ja kaiken hauskaa. Juhuksen tarrakauppa.fi palvelee tottakai kai netissä 247, jos haluat tarroja tilata. Mä jätän sinnekin linkin tuohon video alapuolelle, niin sieltä voi laittaa tarroja tilauksen. Mutta huomenna tosiaan siellä on, siellä on tarrakauppa, siellä on suljettu kuminpolttoalue, stunttialue, sitten on keulinta suoraa, sitten siellä on jonkinnäköistä stunttiajonäytöstä ja muita yhteistyökumppaneita ja näytteille asettajia eli Jyväskylässä nyt lauantaina varmasti todella makea tapahtuma luvassa. Mä oon siellä totta kai jakamassa tarroja kypärä päässä niin kuin asiaan kuuluu. Ja en tiedä kotarilla ajamaan, täällä on ainakin niin hirveä kuuma, että kauhean hikihän sinne tulisi, mutta tota, kotari on messissä mukana, mä oon messissä mukana, kaveri on messissä mukana, tulkaa ihmeessä kaikki kynnelle kykenevät, niin Jyväskylän mopedi tapahtuma J.K. Motofesti järjestetään nyt ensimmäistä kertaa vuonna 2023. Toivottavasti tulee makea tapahtuma, eli huomenna nähdään, ei mulla muuta. Mukavaa viikonloppua kaikille!